sí. Saanko esitellä teille vuoden 2021 naapurityttökilpailun voittajan? Sä. Haluisit sä lähteä Pohjois-Navalle? Mä olen ostanut meille sormuksen. Yes! Yes! Jos mitenkään olisi mahdollista, niin nyt mä en lähtisi. Tää on niin rakastunut! No. Voisi kirjoittaa vähän yleisemmän jutun siitä, mä nyt vaan olisin kaivannut tähän vähän henkilökohtaisempaa näkökulmaa, koska se on meidän lehden tyyli, mutta jos ei, niin ei. Okay. Sam, tää olisi ollut ihan loistava mahdollisuus. Joka riippuu, mä oon laittanut kuvansa meille itse. Me juttelee sen isän kanssa, rauhoittaa sitä varmaan, mutta käytä sun tunneäly tai jotain. Ota. No mitä, Rupert? Hei, sun pallit pamahtaa. No perkele, Rupert. Mun pitää puhua juristien kanssa. Sarot, odota. Ota yhteys lakiosastolle. Mä en tiennyt!